Turo Asplund Iljäseksi vetää. Lopputulos 3-2 tänään Hämeenlinnassa. Joo, kyllä se näin jo. Et oli kyllä kauhean katkeriin tappio. Viimeisellä sekunnilla voittamaan. Eipä sinne paljon muuta sanottavaa. Miten sä näit itse sen lopun? No, en tiedä. Jäähyjähän me siinä vähän otettiin. Itse otin turhan jäähyjä. Sitten siellä tuli pari tosi kevyttä jäähyä, mistä ei olisi kyllä pitänyt viheltää. Ja vähän turhaa passivoiduttiin siinä. Sen takia ne tuli AV-toiminnan. Miten tämmönen katkera loppu, kitkera loppu käsitellään ja ennen kaikkea miten tästä mennään henkisesti yli? No kyllä tämä on pakko vaan unohtaa mahdollisimman nopeasti. Että ei tämä kuitenkaan niin huono peli ollut, vaikka tappio nyt olikin. Että ei pidä jämmärehtiin tähän. Ihan hyvä viikko kuitenkin ollut. Ja lauantaina otetaan 3 pistettä sitten kotona, niin jää hyvää makua tästä viikosta.